taivaan ja loisteen auringon. Are you saying that you're a warlock? Hei taas, sanooko nimi Olavi Virta sinulle yhtään mitään? Jos ei sano, niin nyt sano, sillä Olavi Virrasta on tehty elokuva, jossa käydään tämän laulajan elämää läpi ja saadaan katsoa tekijöiden haastatteluja. Toisena leffana Talo, jossa kello tikittää, ja leffatähtinä ovat Jack Black ja Owen Wacaro. Lopuksi kurkistamme, miltä näyttää Venom, joka on skifi-leffa. Aloitetaan rauhallisesti ja annetaan Olavin aloittaa tämänkertainen filminurkka. Olavi Virta, elokuva Suomen kaikkien aikojen suosituimmasta laulajasta. Taas onnen aika tuo, taas olon muistan ja loisteen auringon. Taas niitty vihrein mun mielessäni on. Ei sinun luokses tieni. Eikö se tunnu katkeralta, kun kaiken maailman managerit raahaa sairasta miestä ympäri maata ihmisten töllisteltäväksi? Olavi Virta elokuvan kertomus miehestä, jota on pidetty Suomen kaikkien aikojen suosituimmasta laulajasta. Mies, joka eli sota-aikaa ja nousi köyhyydestä huipulle ja sieltä alas. Suomi rakasti ja ehkä rakastaa vielä edelleenkin Olavi Virtaa ja hänen laulujaan. Olavi Virta rakasti naisia ja naiset häntä. Mies piti vauhdista ja amerikkalaisista autoista, aplodeista ja alkoholista. Sodan jälkeen Suomi tarvitsi viihdykettä ja halusi tanssia, juhlia, unelmoida ja rakastaa. Tähän tarpeeseen Olavi Virta vastasi. Virta levytti sadoittain levytyksiä ja ikivihreitä kappaleita, jotka muuten toimivat vielä tänäkin päivänä. Menestyksellä on kuitenkin varjopuolensa ja hänellä oli oikeastaan kaikki, mitä vain voi saattoi toivoa. Voisi kai sanoa, että miehellä oli vauhtisokeus, jossa Virta ei huomannut, kuinka tasapaino oli putoamisen ja romahtamisen rajamailla. Olavi Virta sairastui vakavasti ja joutui jopa opettelemaan kävelyn uudelleen sekä puhumaan ja laulamaan. Vanhuuden päivinä hän nousi estradille keppinsä nojaten halveksivan yleisön pilkatessa ja nauraessa, mutta kun hän alkoi laulaa, yleisö hiljeni ja kyynelet kimalsivat kuulijoiden silmissä. Katsotaan tähän väliin tekijöiden haastatteluja. Mistä sait idean tehdä Olavi Virrasta elokuva? No se on niinkin kaukaa tulee se idea. Vuonna 1998 kuvattiin elokuvaa nimeltä Kulkuri ja Joutsen, joka kertoi Rautavaarasta ja Helismaasta. Ja siinä oli yhdessä roolissa muutamassa kohtauksessa myös Olavi Virta. Ja silloin mä päätin, että tästä hepusta on myös pakko tehdä elokuva. Aloin aktiivisesti etsiä materiaalia ja tarinoita ja juttuja. Siitä on 20 vuotta ja mä oon onnellinen, että mä oon eka, joka sen ehtii tekemään. Että Olavi Virta on ollut mulle ihan keskeinen ääni lapsuudesta asti, niin se on hienoa, että pääsi käsiksi näin herkulliseen aiheeseen. Elämähän on ollut aika mittava, että siinä on tapahtunut vaikka mitä, niin kuinka paljon tähän perustuu tosi tapahtumiin vai onko keksitty? Miten paljon? No suurimmaksi osaksi tapahtumat on tosia. Että mulla on ollut onni tehdä semmoisten mestarien kanssa töitä kuin esimerkiksi Jaakko Salo. Hän teki kuuteen mun elokuvaa musiikin ja tuotti mulle pari levyä. Tässä elokuvassa Jaakko Salo muun muassa on pienessä roolissa. Ja hän myötä vaikutti Olavi Virran uuteen nousuun Skandia-levyyhtiössä vuonna, tai siis 60-luvulla, jolloin tehtiin nämä legendaariset Hopeinen kuu ja Vihreät niityt. Ja Jaakon kaltaisilta ihmisiltä mä oon kuullut niin kuin ihan kunnon tarinoita, ensikäden tietoa ja näin poispäin. Sitten hän liikkuu valtava määrä niin kuin urbaanilegendoja ja hauskoja muusikkovitsejä. Ja siinä olikin homma, että mitä ottaa mukaan ja mitä rajaa pois. Aina näissä mun henkilökuva-elokuvissa on ihan selkeä se tavoite, että kun ihminen on nähnyt sen elokuvan, se tietää jotakin siitä ihmisestä. Eli siellä on paljon faktaa, siellä on ihan todellisia tapahtuneita kohtauksia ja niin kuin miten historia eteni ja mitä tapahtui. Toki on myöskin käsikirjoitettu draamaa. Me ei voida tietää, mitä heput on touhunut ja puhunut jossakin autossa tai hotellihuoneessa ja näin poispäin. Mutta niin kuin pitkät kaaret on tässä ihan totta. Kerro lyhyesti siitä, miten valmistaudut tämmöiseen mestarirooliin. Mä kuuntelin tosi paljon Olavi Virran musiikkia ja se oli varmaan yksi niin kuin iso valmistautuminen tähän rooliin. Tietysti sit vähän niin kuin nippeli
niitä pelitietoa vähän yksityiskohtaisemmin. Sitten luin vähän elämäkertaa, niitähän on joku 5 kirjoitettu niitä elämäkertoja, mutta muutaman luin niistä, mutta sitten pystyin turvautumaan aika hyvin tuohon Suomen parhaimpaan Olavi Virta-asiantuntijaan, eli Timo Koivusaloon. Tavallaan pystyi luottamaan sitten tehdessä aika hyvin myöskin siihen Timoon, että se tietää, että miten nämä asiat nyt meni, niin se oli sillä tavalla aika mukava lähteä sitten tekemään töitä. Mitä esitit tässä, vai olitko? Pentti Saarikko niminen, siis se oli levytuottaja, sitten se omisti tämän Levytukku-nimisen, joka oli Helsingissä, niin levyliikkeen. Ja niin kuin oikea todellinen henkilö. Pojat, me lähdetään kiertueelle! Joka sitten rupesi tuottamaan. Sillä oli hyvät suhteet Ruotsiin ja Saksaan, jossa ne käytiin äänittämässä ja äänitettiin välillä monta ihan putkea vaan, mutta taitava laulaja ja ammattiorkesterit. Niin. Irene Virta oli mielenkiintoista lähteä tutkimaan. Sain jonkin verran lukea tämmöisiä Ilsen hallussa olevia päiväkirjamerkintöjä ja joitain valokuvia sain nähdä, vaikka just Irenen niin kuin lapsuuden kuvia tällainen, että mikä meininki kotona, että siellä on isällä ollut kitara kädessä ja lapset kiipeily jonnekin ja aika semmoista niin kuin jotenkin ihanan vapaata tuntuu siltä, että vähän semmoista ehkä jotain taiteellista siinäkin omassa perheessä selkeästi ollut. Ja niin mä olin jotenkin tosi tyytyväinen, että mä näin semmoisen kuvan. Ja sitten päiväkirjamerkinnöistä tavallaan sai vähän perspektiiviä siihen, että 13-vuotiaana on lähtenyt hätätilakäyntiin ja siinä kotiin juostessa, niin että me kaikki kasvettiin hetkessä aikuisiksi, niin se oli niinku semmoinen mielenkiintoinen. No se oli iloinen puhelu, mikä tuli Koivusalon Timolta ja sanoi, että nyt on käsikirjoittanut tehnyt sellaisen mokan, että se on kirjoittanut Dallape-orkesteriin muutamaan kohtaukseen. Ja nythän näyttää siltä, että Dallape-orkesteri on pakko käyttää, kun se on olemassa. Niin. Ja ei sitten muuta kuin kuvauksia ja sitten soitettiin ne muutamat raidat sinne ja erittäin mukava yhteistyö artistafirmin ja Koivusalojen kanssa. Kaipaus vastaa sydämen ääneen, kun meni tiedän mä nyt taas niin yksin jääneen. Vähemmästäkin se vauhtisokeus iskee, kun joka huvipaikassa hurrataan ja taputellaan selkää ja työnnetään rahaa taskuun. Ilmanen viina virtaa ja naisia kaatuu kainalaan. Voi koskaan tällaista iltaa. Virta-elokuvan hieno kurkistus tuon mestarilaulajan elämään. Ja Lauri Tilkanen tekee hyvän roolityön. Monet ja monet laulut muistuvat lapsuudestani mieleen, kun elokuvan edetessä tuli yhä tuoreelta kuulostavia kappaleita, eli ikivihreitä. Pitääkö aina mennä niin, että kun olet todella huipulla, putoat sieltä ryminällä? Elokuva olisi minusta kaivannut hieman enemmän punaista lankaa, mutta ymmärrän, että on haasteellista saada Virran elämä sopimaan yhteen leffaan. On helppo tuomita Virta, että miksi sitä piti juoda alkoholia ja viettää pahellista elämää niin, että perhe lähti. Asiat eivät aina ole niin mustavalkoisia, mutta yksi on ainakin varma, että Olavi Virta todella osasi laulaa, vai mitä mieltä olette? Annan Olavi Virta-elokuvalle 3,5 tähteä. Louis, I'm your Uncle Jonathan. Are you wearing a robe? It's a kimono. Here we are, home sweet home.
Talo, jossa kello tikittää, kertoo 10-vuotiaasta orpopojasta Levis Bernaveltista, jota näyttelee Owen Vaccaro, ja hän muuttaa setänsä luokse, jota näyttelee Jack Black. Setä asuu talossa, joka elää, eli Jack esittää velhoa, ja hänen kanssa asuu myös nainen, jota esittää Kate Blanchett. He eivät kuitenkaan ole aviopari. Mitä talo pitää sisällään ja miksi talosta kuuluu tik-tak? Kello, jota he eivät löydä. Orpopoika Levis haluaa ryhtyä velhopojaksi ja opettelee taikoja ja tuleekin herättäneeksi talon entisen velhon, joka ei välttämättä ole kovin hyvä sydäminen. Mitä tästä seuraa? No vaikkapa sitä, että no, en paljasta tänne enempää juonenkolkua, mutta totean, että kaikki ei ole sitä, miltä se näyttää. Shall we? God, I hate pumpkins. Did you see that? Eli Ruth on ohjannut taianomaisen leffan, joka perustuu John Belliarsin klassikkosatuun. Elokuva oli katsomisen arvoinen, mutta K-12 jäi arveluttamaan, sillä aika pelottavia kohtauksia leffassa oli 12-vuotiaalle, mutta K-16 olisi kuitenkin liioittelua. Ei kuitenkaan mikään erikoisen ihmeellinen leffa, mutta tähän genreen sopiva leffapläjäys. Annan talolle, jossa kello tikittää, 2,5 tähteä. Thank you for bringing us collectively to this moment. It is a moment that so many have dreamed of claiming. History starts today. Yksi Marvelin mahtavimmista ja monimutkaisemmista hahmoista astuu parrasvaloihin, kun Eddie Brock, jota esittää Tom Hardy, päätyy isännäksi avaruudesta peräisin olevalle symbiootille nimeltä Venom. Toimittajana Eddie on yrittänyt nujertaa Life Foundationin pahamaiseinen perustajan Neron nimeltä Carlton Drake, jota esittää Rich Ahmed. Ja tuo maa pakkomielle on tuhonnut hänen uransa ja suhteensa tyttöystävään Anne Weingiin, jota esittää Michelle Williams. Eddien tutkiessa yhtä Draken kokeista alien-symbiootti Venom sulautuu hänen kehoonsa ja Eddie saa uusia uskomattomia supervoimia sekä mahdollisuuden tehdä käytännössä mitä ikinä haluaa. Kieroutunut synkkä, arvaamaton ja vihaa siivittämä Venom pakottaa Eddien painiskelemaan sen kanssa, miten hallita vaarallisia kykyjä, joita tämä toisaalta pitää voimaannuttavina ja huumaavina. The way I see it, we can do whatever we want. Do we have a deal? Are you willing to sacrifice the one thing you hold most dear? You should be extremely afraid. What the hell are you? We are Venom. Eddien ja Venomin tarvittessa toisiaan saadakseen haluamansa, he kietoutuvat samalla entistäkin tiiviimmin yhteen. Mihin Eddie loppuu ja mistä Venom alkaa? Kiitos taas yhteisestä ajasta elokuvien parissa. Nyt vaan tilaamaan sitten Filminurkka YouTube-kanava, sillä 1000 kanavan tilaaja saa DV-leffan. Ensi kerralla meillä on luvassa suomalainen elokuva Hölmö, nuori sydän ja liuta muita leffoja, esimerkiksi Risto Reipas ja Nalle Puh, Pikkujalka ja Ensimmäisenä kuussa. Nähdään sitten siis ensi kerralla. Moi moi!